Yksi asia, ja tämä minä sanon kaikille, jotka tulevat. Tässä sairaalassa henkilökunta ei itke. Minä en itke. Meidän kaikkien velvollisuus on nyt kestää. Suomalainen sotilas ei valita, emme siis myös me. Mä olen nähnyt susta unta. Mä tunnen sut. Pitääkö sinun mukaan asuakin siellä? Eikö sairaalassa voi käydä töissä ilman, että muuttaa sinne kokonaan? Työtään ympäri vuorokauden. Kun tulee ilmahälytys, pitää olla 4 minuutissa paikalla. Mulla on iso talo pohjoisessa, maita ja mettää. Lähdet minulle emännäksi. Mitä sä täällä teet? Mitä sä täällä teet? No tulin tapaamaan sua. Maassa on sota. Ja tanssiminen kielletty niiltä, jotka ei uskalla.